Poliisi! Laskee se maahan! Asiasaattunut mies ampunut kohti poliisin sisäpihalla. Tarvitsemme välittömästi lisäapua. Partio 21 seuraa. Poliisi! Suomi-räpi herttua. Mä oon siis kuunnellut sun EP läpi ja pakko sanoa, että sä vedät hienoa settiä. Mutta ihan vielä meillä on valmiita allekirjoittamaan levytyssopimusta. Onko sä ollut sen äitiä nyt yhteydessä sinne sairaalaan? Mä oon pahoillani, että mä en oo tullut kattoo sun aikarilla. Sulle ei oo mitään velvollisuutta tulla tänne pitämään seuraa. Kari. Saana. Oot sä kattonut sen videon, jonka mä lähetin sulle viestinä? Mitä juttu tää on? Kerrotit sä sen raportin niin kuin se meni? Vittu sen mukaan, mitä mä luin, niin sulle pitäisi antaa mitalle. Aina ja sieltä meni noin suoraviivaisesti. Otapa vinkki vastaan elämään kokeneen. Jos sä haluut jotain tässä maailmassa, sun pitää ottaa se. Sun on pakko ottaa ittees niskasta kiinni. No mitä sä nyt voit? Mut kokeillaan vielä. Perusterapia. Vittu hakkeri. Mitä on tekemistä sen kanssa? Mitä sä sitten teet? Jotain hyväksi typerämpiä. Kentällä olemisen ja teoriaoppimisen välillä jokin erityisen omalaatuinen ero. No niin, kaikki pitää turpansa kiinni ja keskittyy kuuntelemaan. Todellisuudessa on liikaa muuttujia, jotta mikään olisi yksinkertaista.